¿Tienes algo para mí? And I heard a loud voice from the throne saying, ja minä kuulin suuren äänen valtaistuimelta sanovan, now the dwelling of God is with men. Katso, Jumalan maja ihmisten keskellä. And he will live with them. Ja hän on asunut. And they will be his people. Keskellä, se on hänen. And God himself will be their God. He won't have their tears. Heidän kanssaan, heidän Jumalansa. Ja hän puhuu, pyytyy heidän kyynelensä. Yesterday I was singing along where I'm staying now. Eilen laulin siinä missä olen majapaikassani. And I was singing a song. Lauloin laulua. That says. Missä sanotaan? No more sad nights. Ei enää surullisia öitä. No more ei enää kipua. And no more weeping. Ei enää itkemistä. There will be no more crying. Ei tule enää olemaan itkua. Why? Miksi? Because the Lamb, koska Paretsa, that died for the church, joka kuoli seurakunnan tähden, is risen, on noussut ylös, and he is the great I am. Ja hän on se suuri minä olen. He said, hän sanoi, he will wipe away their tears. Hän pyyhkii pois heidän kyyneleensä. He said, hän sanoi, prepare.
ja on asettanut erilleen. A particular season. Season. Tietyn aikakauden. When I will come back. Jolloin minä tulen takaisin. That's why he said, in that day I will return. I will come back. Siksi sanoi, sinä aikana palaan, tulen takaisin. And rebuild the fallen tent. Ja rakennan jälleen tämän raunioituneen majan. Because if you ask somebody here and here. Koska jos kysyt jotain täällä Suomessa. Your house is abandoned. Että talosi on hyljetty. It is neglected. Se on laiminlyöty. It is destroyed. Se on tuhottu. It is ruined. Se on raunioitu. When will you repair it? Milloin sä korjaat sen? Then I tell you. Niin ne saattaa sanoa sinulle. Don't worry. Ei huolta. I have prepared that this summer. Mä sen tänä kesänä korjaan. This summer I have prepared. Minä olen valmistautunut. To restore my house. Korjaan taloni tänä kesänä. I am bringing this to you. Of what the Lord said. He said, there will be a time I have set apart when I'll go back and restore the fallen tent. Tulkaa esimerkkiä siitä, että Herra sanoi, että korjataan se sortunut maja, joka kerätään suurelleen. I know it is fallen, I know. Tiedän, että se on. Even you in Finland here. Myös te täällä Suomessa. When will you restore your house? Milloin te rakennette uuden? No. I am prepared summer. I will take time off my work. Some technicians, some plumbers, the roofing people, the cement people, the wood people. So you see that at that time in Finland, when you don't prepare, you have prepared resources. Sinä aikana, kun se tulee aika korjata se maja, niin hän on valmistanut eri keinoja tehdä sen. So it is with the Lord. Näin se on myös Herran kanssa.
top professors of medicine in the top medical universities. En lugar de también está muy plural. I will have no protection for them. En el hack se reita. Because he said, can you sit down, please help me, help me. Sit down. I'm burning with fire. I'm honest. I told you I love this doctor. I told you. I owe my heart to this doctor. He said that when an architect comes, an architect, when an engineer, a construction engineer comes, and you tell him, do you see this bridge? It is very important for Finland. And we have looked in the whole land of Finland for architect, who has come from a distinguished school of architecture, joka on tullut loistavasta tämmöisestä arkkitehtikoulusta, who has done in his portfolio, he has done some distinguished architectural projects, joka on tehnyt sinne oppimiskansioonsa jotakin loistelijaita tämmöisiä arkkitehtiprojekteja. Distinguished architect. Erinomainen arkkitehti. Graduated from a distinguished school of architecture. Joka on valmistunut loistavasta. And when you look at his projects he has done in this country, they are landmarks, they are distinguished projects. Ja kun katsot niitä rakennusprojekteja, hän on tehnyt, ne ovat loistavia, erinomaisia. And then you tell him, sir, sitten kerro hänelle, this bridge is important for Finland, can you restore it? It is broken. Herra, tämä silta on tärkeä Suomelle, se on rikki, voisitko korjata sen? Do you know what that architect will tell you? Tiedätkö mitä tämä arkkitehti kertoo sulle? Can I tell you? Voinko kertoa teille? He will ask you a question. Hän kysyy sinulta kysymyksen. He will ask you. Hän kysyy sinulta. You want me to restore it? Haluat asettaa ennalleen siis sen? Restore it to what? Asettaa ennalleen minkä mukaisesti? To what? Minkä mukaisesti? In other words. Eli toisin sanoen. Where is the original drawing of this bridge? Että missä on alkuperäiset piirustukset tästä sillasta? He said. Hän sanoo. Tulee asettamaan ennalleen seurakuntaa. But first of all, mutta ensimmäiseksi, he has to go back to the original ancient drawing of the church. He said, restore to what? To what? Asettamaan ennalleen minkä mukaisesti. He said, hän sanoo, I need the original drawing to leak it. I need the original drawing so I can know to move it from here to where. And if you look at the last one, he said, I will restore it to the days of ancient. The way it looked like the original from the beginning, the original. I don't want to restore it to a modern thing. The window, the plastic. Modernisuuden mukaan, jossa on light. Ja I don't want to restore it to that. Liian kevyt, en halua sitä sellaiseksi. I want to restore it to the original blueprint. Haluan sen alkuperäisten piirustusten mukaiseksi asentaa hänelle. What is the original blueprint of the church then? Mikä on sitten seurakunnasta se alkuperäismalli? Back to where? Takaisin. God walked with man in the Garden of Eden. Jumala. Hallelujah. Oh yes. Kyllä. To where man had not fallen. Silloin kun ihminen vielä on langennut. Where God walked with man. Missä Jumala maailsi ihmisen kanssa. But that is ancient. Mutta se on muinaista. He said to restore before sin, before the fall. Asettaa ennalleen sinne, missä oli ennen syntiä, ennen syntilankemusta sinne aikaan. And then that architect will tell you. Ja tämä arkkitehti kertoo sen. If that is what you want me to do. Jos tuo on se, mitä haluat minun tekemään. To restore this bridge to 1918. Tämä silta ennalleen esimerkiksi vuoden 1918 mukaisesti. Then there are certain equipment I need. Sitten on tiettyjä välineitä, mitä tarvitsen. I will not need the light, the solar power tractors. No. En tarvitse sitten tämmöistä aurinkoenergiaa. I will not need the
a modern caterpillar driven by solar power. En tarvitset tämmöisiä nykyaikaisia näitä. If I'm going to restore the original, ancient design. Jos on muinainen tämä piirustus, minkä mukaan ennalta asetetaan. Then I need heavy duty machines that can move rocks. Sitten tarvitsee vanhojen kunnon ajan tämmöisiä välineitä. They went for that in 1980. Pystyy siirtämään kallioita niin kuin se tehtiin vuonna 1918. If I am going to restore the church. Jos aion asettaa ennalleen seurakunnan. Send the Lord. Sano Herra. To the original church. Alkuperäiseksi seurakunnan. Not a modern church. Ei moderniksi seurakunnan. Then I will need some ancient equipment. Behold the rugged cross. The ancient gospel of the cross. Muinainen ristinen evankeliumi. And he says, ja hän sanoo, how do you know the season for restoration is here? The open heavens. Kuinka tiedät, että on elämän asettamisen aika? Open heavens open. Avoimet taivaat. You did not know the meaning of this? Ettekö tiennyt tämän merkitystä? The meaning of this is that heavens are open. Tämä merkitys on se, että taivaat ovat auki. Amen. Amen. Finland. Suomi. I'll restore it. Asetan sen ennalle. As in the days of ancient. Niin kuin muinaisina päivinä. In the days when the church was faithful to Jesus. Päivänä kun seurakunta oli uskollinen Jeesukselle. They preached Jesus crucified. Kun Jeesus oli ristiinnaulittu. Saarasivat. They preached Jesus crucified. Sen saarnasivat Jeesusta ristiinnaulittuna. They preached Christ Jesus resurrected. He saarnasivat ylösnousutta Jeesusta Kristusta. They called sin sin. He kutsuivat syntiä synniksi. They called the holiness of God holy. He kutsuivat Jumalan pyhyyttä pyhyydeksi. The Bible promised. Raamattu lupasi. That the dispensation would come. Että tämä aikakausi tulisi. The dispensation of open heavens. Jolloin olisi avoimet taivaat. As you are going to see tomorrow. Niin kuin huomenna tulette näkemään. I told you tomorrow is big. You must bring people. Kerron, että huomenna on suuri. This kind of message you need to be full here in the stadium everywhere. Tämmöinen sanoma, että pitäisi tulla stadionille joka paikassa. Right now Kenyans are tuned in millions. Some of them probably in churches full. Juuri nyt jo. Normally they just go to churches and they're full. They love heaven. Kenya love heaven too much. They love, the revival is so powerful in Kenya, but it has come here also. Niin paljon herätystä. Se on tullut sinne, mutta se tulee myös tänne. They are now full in their churches, watching, following, listening. What is the Lord saying on the other side? Täysissä seurakunnissa nyt kuuntelevat, mitä Herra sanoo eri puolella. He's saying. Hän sanoo. That the church in Finland. Että seurakunnassa Suomessa. Needs to return to repentance. Sen tulee kääntyä parannuksen tekoon. Ja hylätä syntiä. That the Lord may now have his way, he may come in. Niin että Herran tahto voi tapahtua, että hän pääsee sisään. And use the church in Finland. Ja hän voi käyttää seurakuntaa Suomessa. To spread revival to Europe. Levittämään herätystä Eurooppaan. This revival is too beautiful. Tämä herätys on liian kaunis. We baptize and baptize. We have to divide baptism to many regions. We cannot handle one place. Ei voida käsitellä sitä yhdessä paikassa. Tulee jakantua useisiin paikkoihin. Don't miss this revival. Älkää menettäkö tätä herätystä. Because he says. Koska hän sanoo. I'll build it back. Minä rakennan sen jälleen. As in the days of ancient. Aivan niin kuin muinaisina päivinä. When salvation. Kun pelastus was truly salvation. Oli todellisesti pelastus. When the Christians, kun kristityt, they feared God, he pelkäsivät Jumalaa.
when the Christians kun kristityt did not like anything modernism. Ei ole pitänyt mistään nykyaikaisesta. When the Christians kun kristityt were hungry and hungrier for Jesus. Olivat nälkäisiä ja yhä nälkäisempiä Jeesuksen puoleen. That's the revival I'm talking about. Tästä samasta herätyksestä. Has broken out in Namibia. Se on nyt alkanut Namibiassa. The nations are now being visited by Jehovah. Jehova vierailee eri kansakunnissa. And that move of God, that train of God has arrived in Finland. Ja se Jumalan liike, joka Jumalan sade on tullut Suomeen. And the Lord is calling out. Jumala Herra kutsuu. Finland. Suomi. Come on board. Come. Tulkaa mukaan. Come to the train. Tulkaa mukaan tänne junaan. The train is about to leave the station. Se juna on lähtemäisin tätä asemalta. Will Finland come on board? Tuleeko Suomi mukaan siihen? Kyytiin. Because he told Jerusalem. Koska hän kertoi Jerusalemille. Oh Jerusalem, Jerusalem. Voi Jerusalem. You that scorn my prophets. Sinä, joka kivitit profeetta. Never mind. Ei haittaa. Never mind. Ei haittaa. I wish you had known. Toivoisin, että olisit tiennyt. That all I ever wanted to do. Että kaikki, mitä koskaan halusin tehdä. Was to gather you. Oli suojata sinua, peittää sinut suojaan. As a hen. Koota sinut siipieni alle. Niin gather her cheeks under her wings. Kanaemo poikasensa kokoa siipien saada suojaa. And if anything comes in, defend it. Defend it. Defend it. Puolusti. He said, I wish you. Hän sanoi, toivoisin, että olisit all I ever wanted. Kaikki, mitä koskaan halusin. Wants to protect you. Oli suojella teitä. Because you have not recognized the hour of your visitation. Mutta nyt koska ette ole etsikoaikaan tunteneet. Never mind. Ei haittaa. I will leave now. Minä lähden. And now you will never see me again. Ja nyt ette enää koskaan näe minua. Until one day. Ennen kuin eräänä päivänä. You rise up and say. Mutta nousette ylös ja sanotte. The blessed is he. Että siunattu on. In the name of the Lord. Hän, joka tulee minun nimessä. Beloved people. The nations are prepared. Kansakunnat ovat valmistautumassa. For the coming of the Messiah. Messiaan tulemista varten. Oh how I cry for this beautiful nation. Voi kuinka itken tämän kauniin kansan puolesta. But this nation will make it. Että tämä kansakunta selviäisi. Can I remember? Voiko muistaa? When the Lord Jehovah, sen kun Herra Jehova, one day, eräänä päivänä, he wanted to break my heart. Hän halusi murtaa sydämeni. Then he showed me. Sitten hän näytti minulle. How Christ Jesus the Lord, kuinka Herra Jeesus Kristus, was crucified. Ristinaulittu. Hän oli ristinaulittu. And when he showed me that, ja kun hän näytti minulle sen, he really destroyed my heart. Hän todella tuhosi sydämeni. And I was running around. Ja minä juoksin ympäriinsä. Crying and weeping and mourning. Itkien ja valittain. For 3 months. 3 kuukauden ajan. And I said. Ja sanoin. Miksi sinä kävit tämän läpi? Because. Koska. It was from this side, this side, this side. Se oli tältä puolelta. When it came. Kun se tuli. To my house. Minun kotiin. And this is the door. Ja tämä on ovi. And you put that hand like this. Ja hän laittoi käteensä tällä tavalla. Seinään. I knew it was left because it was facing the wall. Minä tiesin, että se oli vasen käsi.
And then I saw the name, the glory covered the whole place, whole temple. But I also saw the name Pierce. Mutta näin myös niiden aurinkoristukset. And when I saw that name Pierce, of course I saw many things. I saw the garment. Näin myöskin tietysti sen vaatteen. I saw the garment. Näin sen vaatteen. I saw the garment. Näin vaatteen. Let me share with you. Jaan teidän kanssanne. Do you see this part? Näettekö tämän osan tässä? This part was like this. Almost like a triangle, like this V like this. Tämä oli tämä mallinen, melkein kolmiomallinen. And it's as if it's embroidered. Are you the young church or I can share this thing? Se oli kirjoitettu. Oletteko nuori seurakunta vai voiko jakaa tämän kanssa? Because you look to me like you are not. Koska katsotte minua niin kuin olisi. Do you want me to share some deep secrets about the Lord? Yes! How many want? Because if you don't want, I will not share. Kenya, I share with them. Kenya. So they are mature now. Yeah, their revival is unbelievable. Look now, let me share this. And it's like embroidered, like embroidered. So they are kirjoittu tästä. And on that part. Ja tuossa osassa. They are shining, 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 shining. Se loistii. Gold, shining like diamond. Gold, which is shining like diamond. Sinä on ihan niin kuin kultaa, se kimalteli. And then here. Ja sitten täällä. At first when I looked at it. Ensin kun katsoin. I'm sharing. Okay, thank God we are off here. So, okay, I think we are here like. So, when I looked at this part, what you call the hem of his garment. Sitä lievettä, tämä osa, mitä kutsutaan vaatteen lievieksi. The hem of his garment. I thought it was a dust, dust of gold, dust. Se oli ikään kuin kultapölyä. When from where I looked, I thought it was dust, dust of gold, born. Siitä mistä katsoin, se näytti, että siinä oli kultapölyä. Only later when I looked very carefully. Vasta myöhemmin, kun katsoin tarkkaan. There were very fine strings of gold with small ending balls, small beautiful golden balls. Siinä oli hyvin ohuita tämmöisiä kultaa. Semmoisia nauhoja, jos oli pieniä palloja siinä on. And when you move like this, then I could see the movement. Ja kun ne liikkuivat, niin pystyy. That's when I knew this is the hem of his garment. Siitä tiesi, että se oli hänen vaatteensa mieleen. But one thing knocked my heart out. Mutta yksi asia tyrmäsi minun sydämeni. When I looked at the nail pierce of that left hand. Kun katsoin sen vasemman käden niitä nauhalla ristyksiä. That is the day he really came to take me out. Really, you want me to remove me to send me to you. Todella tuli minut ottamaan ulos ja lähettämään teidän luoksenne. When I looked at that nail pierce. Kun katsoin niitä naulanavistuksia. I don't know why I saw like the wound was still fresh. En tiedä miksi näytti siltä ikään kuin se haava olisi ollut yhä tuore. It shocked me very much. Se shokerasi minua tosi paljon. Let me repeat this. Minäpä toistan sen. I don't know why. En tiedä miksi. When I looked at that wound, kun katsoin sitä haavaa, it looked like that wound was still fresh. Se näytti ikään kuin se olisi ollut ihan tuore se haava. That it never healed. Että se ei koskaan parantunut. Ah, oi. So that broke my heart. Se mursi minun sydämeni. Because I began to ask. Koska aloin kysyä. Could it be true? Voisiko olla totta? That we may never know the price that the Messiah paid. Että me koskaan saa tietää sitä hintaa, jonka Messias maksoi. For the deliverance of the church. Seurakunnan vapauttamisesta. Could it be true that he's still carrying some price, he's still paying a price for us? Voisiko olla totta, että hän yhä kantaa ja maksaa maksua meistä? Because. Koska. The wounds we can see. Ne on haavat, mitä voimme nähdä. The damage we can see. Se vahinko, mitä voimme nähdä. Se vaurio. The abuse we can see. Se väärin kohte, mitä voimme nähdä. But where is the church for which he gave such a price? Mutta missä on se seurakunta, josta maksettiin sellainen hinta? Where is the church? Missä on se seurakunta? When he looks at Finland. Kun hän katsoo Suomea. They want to drink. He haluavat juoda. They want to go to disco. Haluavat mennä diskoon. They want to be secular. He haluavat olla maailmallisia. They want to be liberal. He haluavat olla vapaamielisiä. They want to be modern. He haluavat olla nykyään. They say, no, I'm going for vacation. He sanoo, ei mä mennä lomalle. A pastor
going for vacation. Pastori menee lomalle. In Kenya. Keniassa. They don't. Ne eivät tee niin. Because their work is too much. Koska ei ole liikaa töitä. Even me. Jopa minä. My phone must remain open the whole night, the whole day. In fact, the most serious phone calls come at night. Minun puhelimeni täytyy olla auki yötä päivää. Tulee niin vakavia puhelinsoitteja. Usein tulee just yöllä. How can the church go to vacation? Miten seurakunta voi mennä lomalle? And I wept. Ja minä itkin. And I cried. Ja itkin. Because I did not understand. Koska en ymmärtänyt. Why is the wound still fresh? Miksi haava on yhä tuore? Rise up, beloved people. Nouskaa ylös, rakkaat ihmiset. Tomorrow bring 10 people, each of you. Tuokaa kukin 10 ihmistä. Because what is going to be said tomorrow here? Koska se mitä huomenna täällä sanotaan. Will shock you. Se shock you. So I began to pray. Because I did not understand. Why? Why is the wound still fresh? Why has it not healed? Feels they want to repent. Jos on joku, joka haluaa tehdä parannuksen. Can you come to me? Let me do something different. Because in the morning I did this prayer. Because in the morning I did this prayer. Aamulla rukoilemme sen rukouksen. So let me just call those who want. If there's anybody here who was not here in the morning and they want, just come to me. Jos esimerkiksi joku ei ollut siinä aamulla, jos joku haluaa nyt tehdä parannuksen. And come alone. Tulkaa. Don't look at somebody. Älä katso toista ketään, vaan tulee vain oikeasti itse. Because on that day, koska sinä päivänä, you will stand before the Lord alone. Te yksin seisotte Herran edessä. Just come alone, if you want to come. Tulkaa ihan niin kuin yksin omana itsellenne. Oh,
Almighty Father, rakkaiden tekevä isä, please remember these people. Muista näitä ihmisiä. This is the nation of Finland. Tämä on Suomen kansa. And many other nations, Jehovah. Kansoja, please remember them, my Lord. Muista heitä, Herrani. Have mercy on them, my Father. Armahda heitä, Isäni. Open the way into their hearts, my Lord. Avaa tie heidän sydämiinsä, Herra. And touch their hearts, my Master. Ja kosketa heidän sydämiään, Mestari. And set these people free. Ja vapauta nämä ihmiset. Repeat this prayer. Say, blessed Jesus. Toista tämän rukous. Sano, siunattu Jeesus. Siunattu Jeesus. Lord, I have heard about righteousness. Lord, I have heard about righteousness. Herra, olen kuullut vanhurskaudesta. Herra, olen kuullut vanhurskaudesta. And I repent. Ja teen parannuksen. Ja teen parannuksen. Of all the sins I have done. Kaikista tekemistäni synneistä. Kaikista tekemistäni synneistä. And I choose righteousness. Ja valitsen vanhurskauden. Ja valitsen vanhurskauden. Into my life. Elämääni. Elämääni. I receive you, my Father. I receive you, my Father. Otan sinut vastaan, Isäni. Otan sinut vastaan, Isäni. My everlasting Father. My everlasting Father. Iankaikkinen Isäni. Iankaikkinen Isäni. As my Lord. As my Lord. Herrani. Herrani. And my Savior. And my Savior. Ja pelastajani. Ja pelastajani. And ask you, my Father. Ja pyydän sinulta, Isäni. Ja pyydän sinulta, Isäni. Show me the way to eternity. Näytä minulle tie iankaikkisuuteen. Näytä minulle tie iankaikkisuuteen. And bless me with holiness. Ja siunaa minua pyhyyden. Ja siunaa minua pyhyyden. Anoint me with the Holy Spirit. Voitele minut pyhällä hengellä. Voitele minut pyhällä hengellä. That I may be a new creation. Niin että voin olla uusi luomus. Niin että voin olla uusi luomus. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen näkevässä nimessä. Jeesuksen näkevässä nimessä. Amen. Amen. Let me bless you, beloved people, everybody here. Let me bless you today. Father, in the mighty name of Jesus, I lift up my left prophetic arm towards heaven, Jehovah. And ask you, my Lord, to start to clean their sins. Wash their sins, my Lord. Remove guilt from these people. Poistaa syyllisyyttä näistä ihmisistä. Forgive them for the most difficult sins. Anna heille anteeksi ne vaikeimmatkin syntinsä. It does not matter, my Father. Ei ole väliä, Isäni. You died for their sins. Sinä kuolit heidän syntinsä. You promised to restore them. Sinä lupasit asettaa heidät ennalleen. Set them free, my Lord. Vapauta heidät, Herrani. And give them hope, my Father. Ja anna heille toivon, Isäni. Release these people. Vapauta nämä ihmiset. And bless these people. Ja siunaa näitä ihmisiä. That they may serve you. Että he palkasivat sinua, kunnioittavat sinua, siunaavat sinua, korottavat sinua, Jeesuksen näkevässä nimessä. And you remember their families. Ja remember their homes. Muistat heidän koteja. Remember their work. Ystäviä, työpaikkoja. Remember their health. Heidän terveyttä. Remember these people. Näitä ihmisiä muistat. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen näkevässä nimessä. I have blessed you. Amen. Olen siunannut teitä. Jesus bless you. Jeesus siunasi teitä. Tomorrow is mightier. Huomenna on vielä rakennettu. I will give my final depositions tomorrow. Annan loput sijoittamisen niin kuin. I submit my application tomorrow here. Ja niin kuin päätän nostoni täällä huomenna tämän suhteen. And I'll be able to drive home a very important point. Ja pystyn ajamaan kotiin tärkeässä kohdassa. And continue to build the case against the devil. Jatkaa niin kuin tämän asian rakentamista vihollista vastaan. Finish tomorrow. Ja kun huomenna lopetamme.
And then we have a healing service. Sitten meillä on vielä parantumiskokousia. After that I will leave your country. Sen jälkeen lähden maastani. May the Lord bless you. Herra, meitä siunatkoon. And bless you. Siunatkoon. And bless you. I love you, Finland. Siunatkoon. Rakastan meitä Suomea. And Jesus loves you. Jeesus rakastaa meitä. And all the nations that are here, I love you. Ja kaikki kansat, rakastan meitä, jotka olette täällä. Herra, meitä siunatkoon. Amen. Amen. Se on vasta tunne.